Tää on hanska, kun viimeksi ei ollut käsineitä, koko ajan paljeli käsiä. Niin. Kovaa se levitys käy meillä täällä. Alakarkolon laavulla nuotiolla, niin täällä on... Niin ollaan herkullisia ruokia tehty näin kevään mittaan. Ja mitä sulla on siellä paisinpanulla, niin... Oi, mulla on kyllä tätä herkkua, tätä lappilaista herkkua. Kaikenlaista suolasta ollaan nautittu tässä näin, mutta nyt on ilmeisesti vähän noissa makeammankin evää aika sitten. Meillä on leipäjuustoa ja... Leipäjuusto, eli juustoleipä on siinä meillä ollut voissa, niin paistumassa vähän aikaa paisinpannulla. Ja on mennyt tommosikin pehmeäksi. On ihana. Mulla on taas tämä, on nyt tykästynyt kuule tähän tortilla. Tortilla juttu on täällä myöskin niin nuotilla niin tulemassa sitten. Eli siihen meinaat tuo leipäjuuston kääräistä tuohon tortilla joukkoon. Juuri näin. Sillä. Ja harvemmin tulee mitään makeita nuotilla tehtyäkään, niin tuossa on niinku yksi mahdollisuus, että leipäjuustoa tortilla väliin. Nimenomaan. Ja sitten tähän tulee... Kerro vain, mitä siitä? Mitähän minä aloin sanoa? Tähän tulee kuule vielä lakkahilloa päälle, välleen. Ui, onpa kyllä herkullisen näköinen juttu siinä. Poltaanko laminen tässä? Eli nyt meillä on tässä alakarulla vaalulla laavulla. Ja meillä on tortilla leivät tuossa, pikkusen pintaa tässä nuotiolla. Ja sitten tuossa pannulla niin on ollut meillä sitten niin... Sitten tuo leipäjuusto niin vähän pehmentymässä ja antamassa makuja. Martta hävisi nyt johonkin. Martta hävisi, ei hävinnyt. Mihinkä ihmeeseen se nyt sitten lähti kesken aikaan täällä. Tätä tortillaa nyt sulle laika. Täällä näin niin valmistuu meillä niin... Täällä on kovasti trafiikkiä, sillä on... Täällä kun ollaan alakorvalla maalla, eli tätä aikaa, niin sillä on yksi pilikkiä on tuolla takana. Tulee moottorikelikalle ja sitten otetaan tuota hiihtäjä on myöskin meillä tuossa. Älä hiihtäjä karkaa, saat sekin maistaa tätä. Otetaanko me hiihtäjälle tuossa makumaan? Näin. Tule. Onko tämä näin simpeli juttu? Se tuolla minun selän takana piilossa, niin teit jotakin. Mitä sinä teit oikein? Minä olen salaperäinen Martta. Mitä sinä teit oikein? Mulla on tässä tämä tortilla, joka tortilla teit valmiiksi. Ja sitten me panin sen lämpöisen leipäjuuston tänne. Ja sitten kun hillat on syöty, niin tässä on lakkahilla. Kyllä, eli tuolla niin kuin, on lakkahilla purkki tuolla noin. Kyllä. Niin sitä. Näinkö tämä on nopea juttu tehdä tämmönen näin? Kuulee helppoa, kun heillä teko. Eli nytkö sinä tunget mun suuhusta evästä? Joo. Aika ihme. Siis kerrotaan nyt ohje. Siis sulla oli leipäjuusto, niin oli tuossa. Kyllä, jonka minä kuumensin pienessä voimäärässä tuossa pannulla, että se lämpeni. No. Sitten minä tortillat tuossa ritilällä kuumensin ja kääräsin rullalle ja siihen leipäjuuston päälle panin vähän lakkahilloa. Just. Ja se on tässä. Ja lakkahillo on sulla tuolta purkista sitten. Niin kyllä, joo, kun hillat otettuna. On syöty valitettavasti. Siihen voi laittaa hillojakin sitten sillä Ja nyt siinä on sitten toinen niinku makea nuotio eväs on meille tässä jo tulossa nyt sitten niinku näin nopeasti. Niin. Ota Juha vähän aikaa. Nyt Martta rupesi touhuamaan jotakin tässä, kun nuotiolla ollaan. No niin, nyt en tiedä kuinka on kuuma. Eli siinä nyt on sitä evästä. Niin. Ui, tuleepa tuo... Hillon makeus tulee heitä. Joo. Ensimmäisenä. Vähän jopa tuollainen niin letumakunen. Tulepa siitä ne kuviin ehkä. Tänne päin tulee. Saanko mekin maistaa? Niin. Eli ensimmäisenä tulee vähän tuollainen lettumainen maku tästä. Vehnäleivästä, täysjyvää tortillasta. Ja sitten tulee tuollainen leipäjuuston pehmeys siinä. Ja sitten tulee tuo lakkahilo, eli hillahilo, niin pehmeys sitten. Ja semmoinen makeus. Tää on kuule hyvää, Juha. Herra kaikkia. Nopea homma. Ja kun aina mietin, että mitä sitä pitäisi jotakin herkkua ja makeita tekemään nuotiolla jälkiruuaksi. Niin sehän voit tuon tortilan niin paistaa siihen ja laittaa siihen vaikka makkaran väliin tai sitten niin jotakin muuta settiä. Ja voi taivas varit, että on ja sitten niin ottaa sielläkin ruuaksi sitten tommosen makea näyttö. Yksiköseen sä nyt syöt kaikki sinne. No sulla on tuolla. Ei mulla taas kädet riitä tässä näin. Millä kun mulla on mikki toisessa kädessä ja kamera toisessa kädessä. Niin. Sinua täytyy niin, syödä. Ja sitten sulla pitää tulla tuohon kuviin takaa. Voi näin. Hyvänen aika. Tämä on sitten sinun palanne ja tämä on minun palanne. No vuorotelleen mennään näin. Yhdessä aina. Eikö ole hyvä? On. Mielikuvitus on vaan rajana oikeastaan näissä nuutiohommissa, mitä tää? Ei, taivas on rajana. Joo, ja onko? On. Mikä on tuolla noin? Otettiin vähän kameraa käännettiin nyt. Joka ei ihan siniseltä nyt näytä, mutta kyllä se siitä. Kyllä, tämä on aivan hyvä nyt vähän näin valmistelussa. Se alkaa nyt jo mitä vielä? Meidän tuo salaperäinen hiihtäjä katsoo tuolta tätä. Taustalla. Että mitä ne touhua oikein. Joo, tämä on tämmöinen julkinen paka, tämä alakorkalla laulussa ollaan. Nyt käsittää hommaa. Täällä on kuule ruuhka kuin Mannerheimin tiellä. Täällä on yhtä kovaa ruuhkaa, koko ajan menee kelekkaan ja tosiaan ladutekijää ja on pilikkiä. Ja... Mutta hyvä paikka tämä on kyllä. Niin...
hyvä. Laittaa. Halakoja laittaa tuohon nuin ja tekee niin evää sitten. Niin tää on hyvä. Aika hyvä kuule sanoakseni näin. Joo, mutta jos ei tortilla käytä, niin voi laittaa joku vehneleivän siihen. Kyllä. Joku muukin jutun, niin voi laittaa tuossa nuin. Mutta tää tortilla on minusta sopivan tuota ohkanen. Mm. Elähän karkas, saat paistaa. Sulla onko meillä naurattaa? Sillä on, meillä on yleisöä täällä näin. Meitähän voi ihan hyvin nauraa niihän. No, tämähän on tämmöistä. Ollaanhan me vähän hauskoja. Eihän tämä ole niin vakavaa. Ei, Veikko. Nuotiolla istuskellaan tarinoja tässä niin. Ja jutellaan kuulumisia ja muita tässä. Niin. Ja eri veisiä laitetaan ja mietitään, että minkälaisia ohjeita. Niin. Siinä katsoit ihan kameraa. Niin, katsoit, että miltä se näyttää tuo kamera. Joo. Eli Yle Rovaniemi Facebookissa ja Lappi Martin YouTube-kanavalla, niin videota näkyy. Sä haluat syödä viimeisen palasen? No syyä säkin pois sitten. Tämä on kyllä sinun palanen, että saat ihan syödä itse. Hyvä. Onnistunut juttu. Hyvä. Käytetään kaikkea hyvää. Mukavaa lomia kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Sammutan taas nenällä tämän meidän video. Ei se sammunut vielä. Olen minä kuullut tätä Pikkuhymyllyn ohjelmaa, mutta en minä aivan...